Se lentää pelitat päätyy. Nyt on erinomainen vauhti Villasella ja on kova taklaus myöskin kohteeseen Aleksi Mäkelältä. Sen jälkeen uudestaan Villanen poistuu vaihdon puolelle. Saa kyllä melkoisen mällin tuosta, kun Aleksi Mäkelä pääsee siihen sopivasti hollille. Heikkilä. Et on menossa. Sen jälkeen Elomaa hyökkäys suuntaan. Pieni kolmakiekko maali. Mikä laukaus! Ei siellä kenkälaatikossa paljoa tilaa ole, mutta on riittävästi. Onpa hävytön ratkaisu Elias Elomaalta. Tämän kauden kolmas maali, viides tehopiste. Onnistui Sapkoa vastaan täällä myös lauantaina. Katsokaa, herranen aika. Jätä sinne ylähyllylle vähän ovi raolleen. Elias Elomaa pistää siitä kiekon sisään. Onpa mahtava laukaus Elomaalta. 2-0. 18.41 pelattu ottelu toista erää. Pelitat siirtyy.